Me tuomme maahan X-Yachtin tekemiä tanskalaisia purjeveneitä täällä Suomessa sitten, ja kaupittelin niitä Suomessa ja otan joskus vaihtoveneenkin sisään. Ja mä oon tehnyt tätä nyt tämän vuodesta 2002 jälkeen asti ja oman yrityksen nimissä vuodesta 2008. No mikä vene tää on, missä me nyt ollaan? No nyt me istumme juuri tällaisessa X482-mallisessa veneessä, eli 48 jalkaa pitkä. Ja tämän edellinen omistaja, niin hän osti XC50 uuden veneen tässä, jonka toimitin viime kesänä. Ja tää on nyt mun vaihtoveneeni, ja nyt ajattelin esitellä sen sinulle, että jos sinä saisit tämän purjehduskärpäsen, ja josko sinä ehkä ostasit tämän veneen tänään. Okei, no sitten vai muuta, mennään katsomaan, millaisesta veneestä on kysymys. Tervetuloa sisään, mennään sisään salonkiin katsomaan. No niin, nyt tullaan tähän sisään, tähän X482 salonkiin. Ja tämä on niin kutsuttu moderni layoutti, jolloin meillä on veneen pitkittäissuunnassa oleva keittiö. No niin, tässä on tällainen kolmiliekkinen hella ja uuni, missä sitten lämmitetään ruokaa. Ja sitten tietysti kun purjeveneessä ollaan, niin kun purjetetaan, niin tämähän on nivelöity. Eli purjevene on kallellaan, niin sitten kaikki mitä sapuskat, mitä teet, pysyy suorana siinä, eikä tipu lattialle. No ja nythän me ollaan tietysti ankkuroitu vene, niin silloinhan täytyy kipparin tarjota ankkuridrinkki, niin täällähän meitä on vain kaksi tällä hetkellä, mutta tähän pöydän ympärillähän mahtuu vaikka 80 henkeä nauttimaan illallista viettävän iltaa. No niin, tässä tullaan omistajan hyttiin, owner's cabiniin, jolla omistaja nukkuu tässä ja hänen oma vessansa ja suihkutilansa täällä. Ja vaimo voi nukkua siinä sitten ja kippari istua siinä, lukea vaikka kirjaa ja nauttia illasta. Ja sitten X-Yachtin veneissähän on tällainen erikoisuus, jotta kaikki meidän veneet nostetaan yksi piste nostolla. Eli tällainen liina avataan, tämä luukku siinä ja kanneltaan läpi ja nostetaan tämä vene. Ja tämä venehän painaa 15 tonnia. Meidän pienin vene on 33-jalkainen, painaa vähän päälle 4 tonnia. Meidän suurin on 65-jalkainen, se painaa noin 25 tonnia. Ja yhdellä koukulla, yhdellä liinalla nostetaan veneet. No ja nyt sitten tullaan tänne kapteenin valtakuntaan. Eli tämä on sitten navigointitila, jossa kapteenilla on kaikki sähkökatkaisimet, tutka, plotterinäyttö, tuulinäyttö, syvyysnäytöt ynnä muuta siinä. Ja tietysti vaikka elektroniikka on miten paljon tahansa, niin aina pitää olla paperimerikortti, koska sähköllähän voi jotain tapahtua. Noin, nyt ollaan siis takapunkassa. Jos tässä on kaksi ihmistä voi nukkua täällä ja sitten meillä on niin kutsuttu merimiespunkka. Eli tämän voit lukita tähän yläasentoon, siinä voit kömpiä siihen nukkumaan. Ja kun puriritaan kovemmassa kelissä ja vene on kallellaan, niin et tipu sieltä pois. Vaikka tehdään käännös, niin voit nukkua hyvin. Eli nimenomaan kun pitkiä matkoja ja yöpurjuksia tehdään. Tässä on sitten vaimon toiveasia veneessä. Meidän rikkalapio. Tässä vaan lakaiset lattian siinä ja sitten viet roskat ulos tällä rikkalapiolla, joka on kiinteä osa tätä venettä. Ja tähän näyttää ihan siistiltä. Eli tässä tulee kaikki säätököydet tulee mastolta tänne taakse istuinkaukaloon, jolloin sun ei tarvitse mennä mastolle säätämään mitään köysiä. Ja sitten jos haluat avata, niin avaat täältä ja päästät köyden ulos. Tai sitten haluat kiristää, niin otat täältä ja laitat vinssin päälle ja vinssaat sisään. Tai nostat purjetta. Eli tässä on sitten iso tällainen purjesäilytysboksi tai Anopin säilytyslaatikko tai ilkeiden lasten säilytyslaatikko, minne menee. Tässä on kumivene tällä hetkellä, purjeita ynnä muuta. Ja sitten täällä edessä on ankkuri ja kettinkiä, noin 70 metriä kettinkiä. Tietysti tuossa on sähköinen ankkurivinssi tuolla ja perässä on se ankkurivinssi. Ja alas laskettava keulapotkuri, eli yksin jopa voit ihan hyvin purjehtia tällä veneellä.
olen toivottavasti herättänyt sinulla kiinnostusta tähän veneeseen, jolloin viikonloppuna 1. ja 2. päivä syyskuuta tule käymään tapaamaan minua NJK:lla Koivusaaressa. Siellä on Venetorilla käytettyjen veneiden myyntitapahtuma. Mun pyyntihinta tälle veneelle tällä hetkellä on 335, mutta tuo antamaan tarjous, niin löydetään toisemme siitä, että hinta sopii sekä sinulle että minulle. Niin pääset vielä purjehtimaan tänä syksynä. Tai voit siirtää veneen Välimerelle, niin voit purjehtia pitkään syksyn ja aikaisin keväällä. Tapaamisiin viikonloppuna Venetorilla. Hei!